Jou tästä lähtee. Laini siika halppi, parempi pallo, laifi, happikänni taitti, ei turha haippi, snaasista just haihi. Etin sitä kämppää niinku taivi, eli alvi, kaupas, megaforce, taskualennus, alepas, sitä matskuu, paremmin menissä sitä satkuu, high level alchemy, ei linna vedin dopit taijuu, sitä haju, katsotaan onks ajat, vaikut nopat valuu, alkost etitään sitä kamu ja bagarse alu. Koirakas ulkona, etin sitä namu, kajo altist, se on sitä haltist, olvi siksi lensi portalas, morpemiin ku valas. Isosta altaasta namit alas sanottiin, et tule ole kallista, tää oli kallista, etsisin sinuna sitä hallista. Joo, siinä oli ne rapit. Mä tiedän. Että mä toi, että tarvitse tätä video katsoa teidän kokonaan, tai en tiedä mitä vaan. Saattaa olla hyvät setit.